Onko se päällä? Pidum pidum, nam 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 nam, la la la. Ojoi, kun on kello jo paljon. Nukkumaan siitä? Enhän minä voi mennä nukkumaan tällä, niin saata rumaa, minä haluan sisustaa. Oi, sisustaako? No, tässä on sitten semmoinen pikku ongelma, että... Mitä sä teit? Minä haluaisin niin kovasti sisustaa. Rakastaa sisustamista. Ei nyt voi. Kuule, tämä nyt on niin, että ei onnistu. No, oi! Kun mulla on täällä hommat kesken. Mutta kyllä, minulla olisi pari ideaa. Idea vai? Luulet sä, että on parempia kuin niinku mun? No niin, ja tässä näemme mun hienot kätten työt. Kynttilöitä ja harriskoita. Jostain Skotlannista. Tai mistä liem. Ja siinä meni koira. No niin, haluatko kuulla lisää mun hienosta elämäntyöstä? Ai, ei vai? No. Hei. Minne? Mitä? Sä et sanonut niin? Hetkinen. Odota! Pidum. Hei! Mitä tuolla? Ei yhtään mitään. Siellä on mun salainen projekti. Niin. Ai, minä haluan nähdä sen. Et todellakaan. Ei. Mene baariin juomaan. Hei. Odota nyt! Älä jo vede, älä. Se on niin salainen! Joo, Mutta, eikö me mentäisikin baariin? Ei Voitais mennä? Sehän mikä on siinä kuun takana. Mitä se on? Joo, mennään baariin. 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 Ei vittu mennä minnekään baariin. Minä haluan sisustaa. Nam. Saatana kuin rumaa. Hei karmea! Hei saatana! Onpas minä rumaa. Yhtä rumaa kuin tämä. Mikä tämä? Voi! Uskallanko minä? Uskaltaisinko? Joo. Täällä tarvitaan kyllä ammattilaista. No. Lalalala. Minä tarvin kyllä talikon ja kumihanskat tähän. Oi vittu, kuka täällä riehon? Ei minun nuoruudessa tämmöstä kyllä. Sänkykin ihan repäleisä. Tuo on varmaan täällä nostinut hieman liikaa. Oho. Onkos tuo siitä seksilehdet? Tämä on kyllä nyt ihan väärässä paikassa. Tämähän on minun vanha kukkanen. Keräsin itse lammikosta. Poimin itse, Mitä? Mitä sä menit tekemään? En minä mitään. Se oli mun kukka! Ja mä tykkään siitä! Minä ton. Nyt riittyy! Älä vetää! Hei! Mene! Ottako sihustusta? Apua! Voi vittu! Yrität tunkea nokkasen mun asioihin! Nyt se ei Oi! Hirviö! Hei! Ei, me baariin. Hei! Minne? Mitä? Hei. Odota nyt! Älä jo vede, älä. Se on niin salainen! Joo,